Miksi ei vie mua koskaan haaren? Onkohan mä liian pikku? Mikäköhän se uska draara juttukin oikein on? Istanbulin kiivinen röö, sinulle, että eihän se uskadaaraa sitä saaraa siellä kirkon penkin alla. Eikö? Ei, se on keksitty tarina. Onko? Ei se ollut totta. Oletko pettynyt? Kun minä kuolen, sinä perit koko minun haaremi ja kaikki 200 naista. Minä jätän ne kaikki sinulle. Minulle? Kyllä. Mutta muistathan pitää heistä hyvää huolta. Kyllä pidän. Oletko sinä nyt onnellinen? Olen. Se on hyvä, että saatiin näinkin tyhmään kappaleeseen näin onnellinen loppu, eikös olekin? On.